Häh? Nää nyt rupes kutittaa. Meet se ulos. Meetkö? Meetkö? Haluut se ulos? No niin. Ja ei kun sisälle. Voi että. No voi. Onko siellä havunneula siellä? Hittoa. Ja lisää tulee. Jaha, etkö tullut ihan sisälle saakka? No mihin sä oot menossa? Häh? Mihin sä oot menossa? Mihin sä oot menossa? No mihin? Mihin sä menet? Mene sinne nyt vaan. No älä mene. Tuu sisälle. Tule sisälle nyt. No tule sisälle sitten, jos... Elä siihen nyt jää. Elä siihen nyt jää. Kun me leikettiin pallolla siinä. No niin. Mikä nytte? Mikä nytte? Sinäkin. Sinäkin. Elä sinä sitä toista pure. Hyvät näkymät on tässä näin. Hienot näkymät. Toinen mahtuu sieltä ohitte ihan hyvin. Ei tuonnukka. Se olikin ovela. Oli ovela. Kiitos. Meinasit sä alkaa leikkiä? Meinasitko? Oho, oho. Mihin meni? Tohon laitoin silikoonit. Tohon. Tällainen hirveä rako oli siellä. Joo. Kyllä. Hyvä tuli, vaikka itse teinkin. Just tultiin lenkiltä. Oletko sä varma, että sä pysyt siinä? Tuu vähän enemmän. Oho, nyt se karkas. Nukkapallo. Nukkapallo. Elä sinä huido käpälällä. Kiitos. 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 Ai ei. Minä syön itse. Ja sitten vähän peltiä pitää maistaa. Ovi ei ole sapissa. Nyt jää varpaat väliin sitten. Elää sitä syö.
Ja yksi piipittää tuolla. Tök. Elä syö sieltä. Elä syö sieltä. Elä. Roskia sieltä tarvitse syödä. Hittolainen. Kakara. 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 Ha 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 ha.